No niin, terve terve vaan kaikille katsojille taas. Nyt vihdoin saapu tää Resident Evil 3 PC-versio mulle. Tässä jo vartoilinkin sitä hetken aikaa. En viittinyt aloittaa, kattokaa sitä videokameralla nauhoittelua sitä, kun se kuva olisi jäänyt niin paskaksi kuitenkin. Jotenka päätin hankkia tämän kolmosen PC-version. Kakkosta en ole koskaan nähnytkään kaupoissa tai missään, mutta kakkonen on kyllä PC:llä. Se on. Sit on todisteet vaikka netissä. Mutta juu. Resident Evil 3 Nemesis. Mä oon pelannut tän kyllä kans aika monta kertaa läpi. Mut mä en oo pelannut näitä koskaan tietokoneella. Tää on eka kerta. Ja mä en oo koskaan pelannut tätä peliä hard modella läpi. Easillä oon pelannut. Se on liian helppo. Mut hardilla en oo. Hardilla mä oon pelannut, mut mä jäin ikävästi yhteen Nemesis-tappeluun jumiin, kun mulla loppu ammukset. Jotenka mä ajattelin tehdä nyt historiaa omalla kohdallani ja ottaa hard moden taas uudestaan. Lähtee sillä, koska turhan mä pelasin easy modella, koska se olisi tylsää katsottavaa. Koska kaikki voi pelaa easy modella. Niin kuin easy modella pääsee vaikka 3-vuotiaskin läpi tämän pelin. Mut mä otan hard mode. Ja asu. Niin joo, PC-versiossa on näitä asuja heti saatavilla tässä. Mut joo. Mä otan sen normaalin kuitenkin. Resident Evil. Resident Evil. It all began as an ordinary day in September. An ordinary day in Raccoon City. A city controlled by Umbrella. No one dared to oppose them, and that lack of strength would ultimately lead to their destruction. I suppose they had to suffer the consequences of their actions, but there would be no forgiveness. If only they had had the courage to fight. Just. It's true that once the wheels of justice begin to turn, nothing can stop them. Nothing. Nothing. It was Raccoon City's last chance. And my last chance. My last escape. Ooh. Joo. Miksi tää kuva on tässä näin pitkään? Noni. What are they? No! To Richmond and Victoria. All right,
Ja näin kaikki alkaa. Okei, ensimmäinen zombi. Tässä päästä ohi. Ei vittu. Kaasti zombeja ympärillä, mutta kyllähän keinot keksii. Zombit haluu puristella. Ai niin jo. Tai ei vielä mitään. The monsters have overtaken the city. Somehow. I'm still alive. Okay, we've got to get out of here. What? What do you think you're talking about? I just lost my daughter out there. How dare you tell me to go back outside? I'm sorry about your daughter, but there isn't going to be any rescue. We have to get out of here. No! I'm not going anywhere. I'd rather starve to death in here than be eaten by one of those undead monsters. Now leave me alone! No niin. Sinne meni. Told you. I'm not leaving. Never. Okei, sitten. Joo. En tiedä huomaat, mutta jotkut ehkä huomaa tota näissä taustoissa vähän, että ne näyttää pikkusen paremmilta, mitä tota ne vois näyttää ihan normaalisti. Ja se johtuu siitä, että mä käytän tästä tota PC-versiosta tämmöstä. No. Tekstuuripäkkiä, mikä parantaa noitten taustojen tota noin. Taustojen, no parantaa taustat, mitä muutakaan semmoista. Mutta joo. Mä noin muuten sanoa senkin, että tää tota, mulla on tää Ressa 3 game, Nintendo GameCube-versiona. Sit mulla on PSN:ssä, tai siis Pleikkari 3:lla. PSN-versio siitä, digitaalinen versio 3:sta. Ja nyt mulla on PC-versiokin 3:sta. Et tota, kyllä on kolmosia nyt todellakin. Joo. Game instructions, peliohjeet. Se tapahtuu mitäkin. Ihan vaan sen takia tota nää läpi tässä, kun tässä pelissä on sillä, että jos sä keräät kaikki filet ja kaikki ne laput, liput ja kuvat, niin sä saat chillin tota päiväkirjaa auki. Mä en oo saanut sitäkään koskaan auki noissa konsoliversioissa. Tässä tota Gunbound. Tässä on toisen. Noin, combine ja no niistä tulikin vaan normaaleja noita ammuksia, mutta ei se mitään. Mä tosiaan pelaan sit tätä padilla, siis ohjaimella, PC-ohjaimella, et en todellakaan pelaa tota. Näppiksellä. Joo, tossa on Ingrippon
Vanhat kunnon inkrippanit tulivat takaisin. Mitäsköhän? Joo, en mä vielä tallenna. Mut joo. Tosiaan, tässä on yksi, se tämmönen, katsokaas. Maaginen nappula. Noi, tultiin nopeasti ovesta. Tässä on tämmönen maaginen ominaisuus, kun voi skipata noin ovi-animaatiot. Vähäkö hyvä? Oikeesti ei tarvi kattoa enää näitä. Hitaasti meneviä ovi-animaatioita, vai voimme täällä edes skipata ulos näin nopeasti. Näin. Näin, kato, säästyy aika paljon. Nyt mun vaan pitää miettiä tuo hard mode, et hemmetti. Mistä mun pitäis mennä? Mun pitää säästää ammuksia. Et tota, mä en oikein tiedä. Mä nyt menen vaikka täältä. Fuck, fucking fuck. Tulkaa tänne näin. Ei takaakin tulee zombi. Voi jukolauta sentä. Nyt räjähtää. Nyt pitää ammuksia. Ui jumala. Ammutaan se siitä, niin ei kummittele enää. Ui vittu lisää vielä. Oikeesti. No! Tuolta tulee sompeja, mutta tota... Hemmetti. Se on niitä he... Se on ihan hemmetisti sompeja. Sieltä saisi haulikon. Ei vittu, mun on pakko mennä sinne. Mun on pakko mennä sinne. Aista home zombi! Fuck, lataa. Kuolkaa joo! Kukaan käydä ahtaaks. Mä haluun kuluttaa ammuksia turhaan. Koska tää on hard mode. Kuole. Hyvä, ne kuoli. Ha, saa ladata just. Tosiaan ta... Mutta... Oh, just. Tosiaan kun tää on hard mode, niin tota... Mun pitää yrittää mahdollisimman paljon säästää ammuksia, koska... Ei niin, helvetti. Voisin käyttää puukkoakin, mut... Mä en oo niin maisteri vielä sen puukonkaan näissä ressapeleissä. Mä joudun turhaa kuluttaa nyt ammuksia. Näin se meni silloin mulla... Silloin tota konsoliversioskin tälle, jos mä joudun ampumaan nämä ja... Mä menetän ammuksia tässä alussa niin helvetisti. Mutta no... Tänne oli pakko tulla, että täältä saa ton... Vittu, mikä toi on? Öljyjutun. Yhtä tilannetta varten. Ja muuten joo, tota, ennen kuin unohda sanoa, niin tosiaan... Kun... Mähän just yleensä tosiaan näissä videoissa puhelenkin.
niin, käytän mikkiä, puhun, ettei tulisi niin tylsää katsojalle, mutta tota joo. Nyt vähän tota, no en tiedä onko parannusta, mutta ainakin omasta mielestä on parannusta tähän ääneen, että huomasinpa, että mulla oli toi mikrofoni juttu päällä myös, jotenka se toi ylimääräisiä taustaa pölinöitä tai tollasia turhia juttuja. No niin, kun on harhaus. Fucking fuck. Ui, mä saan jotenkin harhauttaa. Mä en kyllä tonne mene, koska muuten noi zombit saartaa, mut pitää juosta mahdollisimman monen zombi ohi. Niin joo, tosiaan. Mulla oli se mikrofoni-asetus päällä. Nyt mulla on mikrofoni-asetus päällä, ettei kuulu mitään taustamölinöitä tai mitään turhaa. Tuo haulikko käteen. Tosiaan tässä pelissä tota voi. Tässä pelissä voi niin sanotusti torjua noi zombit. Elikkä tota, kun sä painet niinku. Mitä tuolla oli? Ei varmaan mitään. Tota, sä painat tiettyä nappia silloin, kun vihollinen on hyökkäämässä tai tekemässä joku iskun sua kohtaan, niin tota, se tekee semmosen väistöliikkeen tai sitten puskee sitä eteenpäin. Siinä on Brad! The chicken! Chicken! Brad, hang in there. Why isn't someone doing something about this? I didn't know you were still alive, Jill. The police aren't trained for this kind of situation. What could they do? Listen, he's coming for us. We're both gonna die. What are you saying? You'll see. After Stars members, there's no escape. Ja no Stars jäsenten perässä. Mutta kuka on Stars membersin perässä? No jokainen varmaan arvaa, että kuka. Ui vittu, kun on suttunen kuva. Syyttäkää vanhoja hyviä aikoja. Onko täällä mitään? Oi, ammuksia. Hard modella kyllä tarvii ammuksia enemmän kuin yhtään mitään muuta. Paskaa, nyt on kauhkavasti taas tämä mun tavaratila pienenee. Näin! Ohitimme taas. Fucking fuck. Fucking fuck! Fucking fuck! Wow! Vähän oli sompeja. Joo, nyt pitää mennä tänne. Tänne näin pitää mennä nyt. Tää yhdistää noin ja sit tulee tämmönen
Laita öljyä tohon liekkariin. Öljyä liekkariin, ei kun tohon. Jumalauta. Noi, sinne meni edes. Oi, ei menikään kaikki. Paska. Joo, just. Valkaa. Eikä. Olisiko mulla... Olisiko täällä oli muistaakseni jotain? Kyllä. Kuva A. No niin suttuna. Joo, tota noin. Tää oli siis nyt tässä tää ensimmäinen osa. Vähän ehkä tylsähkö, mutta... Niin. Niin kun sanoin GTA-videossakin, että ainahan alku voi olla vähän tylsähkö, mutta... Voi kattokaa, näkyy kivasti tonne. Mukava kuvakulma, eikö olekin? Tai jotain sellaista, mutta... Niin. Joo. Seuraavassa jaksossa.